Se on vähän niin ja näin, mutta Amen, amen. Amen. Nazana esingo kuzana libosona on tosi biso. iloinen, että mä oon teidän edessäni tänään. Avant na banda na kopesa na merci. Ennen kuin mä aloitan, mä kiitän ensin Na papa na biso na papa na biso. meidän isää, Kuzana katkati na biso. joka on täällä tänään meidän kanssamme. Merci de susu. Kiitos paljon. Na ba komite mobimba oya jeunesse ya awa. Tämä nuorisoyhteisö täällä Siloissa, Ba poni biso kutote na jotka papa lelo. valitsivat meidät tänään tänne saarnaamaan. Zambi na apa bola Jumalani bino. silatkoon teitä. Nazana esingo kuna presence na Todella bino. ilo teidän läsnäolosta. Naza sir ete. Uskon siihen, Zambi akopambola että yo. Jumala siunaa sinua. Naza sir ete. Mä uskon siihen, Présence na että yo. sinun läsnäolosi Ekosala quelque se chose. teki jotain uutta ja muuta. Kana kosenga na Minä yo. pyydän sinulta, Sana connecté. ole yhteydessä. Na kosenga na mutu Minä moko. pyydän yhdeltä Tia ihmiseltä, makanisi na yo place moko. että sinun ajatukset yhteen Na ko paikkaan. umela te. Älä, mä en ota aikaa sulta Na ko paljon. umela Mä te. en ota aikaa paljon, Na ei ko kestä kauan. na ko tara mukose. Mä tosi lyhyesti. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Amen na yo za ya na Sinun aamen on tosi alhaalla. Amen. Amen. Parce que Bible ezali koloba na Koska ngani. Raamattu sanoo meille, Nzambe apesi biso molimo. Jumala antoi meille hengen. Molimo ya moto. Sen palava hengen. Eza molimo ya malili Se ei ole te. mikään kylmä hengen. Toza na kati ya morgue Ei te. ole missään hautausmaassa. Toza na kati ya présence Me na ollaan Nzambe. Jumalan Soki läsnäolossa. oza na présence ya Jos on Nzambe, Jumalan läsnäolossa, okotala ezali ya bato te. Soki oza na présence ya Nzambe, okotala na aza na molelo te. Okotala motema na yo. Soki motema na yo ekomi disponible, Nzambe akopambola yo. Ntango na koloba amen, yopesanga amen ya bien. Parce que amen okoloba wana ekopesa yo solution. Peut-être ozali malade, peut-être oza na baproblème. Mais ntango nakobanda koteya awa nakosenga molimo mosantu azala disponible na pokwa lelo, na pokwa lelo mpo Nzambe apambola moto moko. Alleluya. Touti na voasa pamba te, toye kosala tourisme awa te, mais toye mpona nkombo moko eza nkombo ya Jésus-Christ. Naye awa mpona nkombo moko oyo atindinga na pokwa lelo. Mutu moko atindinga na pokwa lelo, mutu wana aza Jésus-Christ. Jésus-Christ azali koloba ye aza disponible mpo abikisa mutu moko, mpo azongisa relation oyo ekataki depuis longtemps. Merci mpona ntembe apesi biso. Ntembe ezali koloba nini? Topusana pembeni na ye, ye mpe akopusana pembeni na biso. Alleluya. Ntango na banda kotanga Bible natuni Nzambe ntembe oyo elingi koloba nini, yango nazwa révélation mpona ntembe oyo elingi koloba nini, mpo opusana pembeni na motu ifale nano olinga ye nano. Alleluya. Nakoki kopusana pembeni na motu te soki amen. Ntango ye olingi kopusana pembeni na Jésus-Christ, eske olingi ye na motema na ye mobili? Eske okundoli Jésus-Christ? Amen. Alleluya. Eloko ya mibale, eloko ya mibale, soki olingi Jésus-Christ, eloko ya mibale, ifale kondima ye nano. Ifale kondima ye nano. Jésus-Christ n'est des solutions. Jésus-Christ n'est des possibilités. Jésus-Christ n'est des héritages na biso. Alléluia. Amen, amen. Amen, amen. Nalobi biloko mibale. Po opusana pembeni na moto. Eloko ya liboso pale kolinga ye. Ya mibale kondima ye. Azanza. Ebele nakomi kobanga Nzambe. Ebele natia mosika na Nzambe mpona baprobleme na bango, mpona basituation quelque chose, bakomi mosika na Nzambe. Mais Nzambe azali kobenga moto moko yaka na probleme. Ata ozalaki nduba, ata ozalaki mobilo ya masanga, yo
akoyamba yo hän on tuossa aza nzambe hän on Jumala aza nzambe hän on Jumala akotikala nzambe hän tulee na olemaan kati ya mboka Finlande oyo Suomen maassa tozala motu moko meillä on yksi ihminen aza Jésus Christ hän on Jeesus de Kristus Nazareth soki ondimeli Jésus Christ oza na vie ya seko sulla on iäkäkin elämä soki ondimeli Jésus Christ jos uskot Jeesukseen ata lelo kokufi vaikka awa kuule tänään okozala na bomoi nazala saat olemaan eläviä kirjassa taivaassa place oyo ekozala sun on paikka taivaassa Alleluia Halleluja Alleluia Halleluja inayebisa motu mä oon moko kertoille ihmisen oyo ozalaki mosika joka oli kaukana Jumalasta ozalaki sä mosika olit kauemmas Jumalasta obandaki kobanga nzambe mosu te sä et enää pidä Jumalaa komaki motu ya mokili sä olit ihan maailman ihminen olingaki mokili mingi sä halusit maailmaa paljon okomaki komela ya sä komelamela haluat juomaan ja tekemään kaikkea okomaki syntiä motu ya esengo ya sä mokili halusit seurata iloa okomaki elämässä maailman mominga ya iloa mokili susta tuli niinku maailman kaveri me na poko ya lelo mutta tänä iltana nzambe azali kobenga yo Jumala kutsuu sinua na poko ya lelo tänä iltana nzambe azali kobenga ngai na Jumala yo kutsuu sinut ja minut kovanda kinga te älä istu alhaalla Mambo yango yo. nyt on se aika mambo yango nyt yo on se aika ya kopusa na pembe na tulla nzambe Jumalan eteen halleluja amen amen Alleluia. amen Alléluia. amen Helsinki, ça va? Helsinki mitä kuuluu Alléluia. Amen. Helsinki, ça va? Helsinki mitä kuuluu Alléluia. amen Nayebisaka na Helsinki makambo ezalaka malili. että Helsingissä ollaan niinku jäässä no semmosia kylmiä ihmisiä Eske ya solo wana? onko se totta Eske ya solo wana? onko tämä totta Nayebisaka Ai kertoo mulle. na Helsinki ezali malili. Sä kaikki vaan nukkuu niin alkaa Eske semmosia ezalaka kylmiä ya solo ihmisiä ya lokuta. onko se totta vai onko se vaan pelaa onko se vaan pelkkää satua Amen. Amen. Soki makambo ya nzambe na Helsinki jos Jumalan asiat Helsingissä ezali malili. jos on kylmää Mais soki ke na mabara mut mennä baariin komona moto na sä näet katikati siellä wana baarissa ezalaka hirveä nini? mitä se on Ezalaka nini? niin siellä on juhli Alléluia. Soki eli Helsinki Jos Helsingissä ezalaka malili te jos Helsingissä ei oo kylmää bakolinga obeta maboko ya bien. auta tapputa Jumalan Soki nalobi il est vivant, jos mä sanon, että hän on elävä bozongisaka il est ressuscité. hän on ylös nousunut Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Il est vivant. hän on ylös nousunut Il est hän vivant. elää hän on ylös nousunut Il est vivant. hän elää hän on ylös nousunut Nani wana? kuka Nani wana? kuka ylös nousunut Koko na biso, meidän on ukkikin mbongo na biso, meidän on arvo kitoko na biso, meidän on kauneusko kitoko ekolaka. jolla on kauneus niin kuin menee hukkaan Mbongo esilaka. raha voi loppua Eza na kombo moko. mutta yksi nimi Oyo bapesaki biso. joka meillä on annettu Eza na kombo meillä on moko. yksi nimi Oyo esekwisaki. joka on joka antaa elämää jolla ei ole pelastusta Alléluia. halleluja Alléluia. halleluja anna mä kerron teille anna mä kerron teille Tango na banga kotanga Bible na mä aloin lukemaan raamattu illalla na mandako santina kati na mä aloin tuntemaan sisälläni que Nzambe alingi asala quelque että chose. Jumala haluaa tehdä jotain suurta ja hyvää Service ya poko alelo. tänä iltana Mais nayebi te nini Nzambe mä en tiedä mitä apelanga mä haluan tehdä tänään nayebi te nini. mä en tiedä Mais problème nanga mutta minun ongelmani tangi marekisa mutu moko Jésus mä Christ. haluan näyttää yhdelle ihmiselle Jeesuksen Tangi Kristus nayebisa mutu mä haluan moko näyttää yhdelle ihmiselle Jeesuksen Kristus että tule lähemmäs Jumalaa ye pe akobo ja yote. hänkin tulee sun lähemmä hänen mene pois sinusta Azali wana. hän on siellä Azali wana. hän on siellä Espoir na biso ba meidän chrétien. uskomme kristittyinä Esengo na biso. meidän ilomme Parce que Jésus Christ azali wana. on että Jeesus Kristus on täällä ja tässä hän on On andimaki sacrifice wana. hän joka otti kaiken sen Andimaki mabeta ye baseki. hän otti vastaan kaikki ne iskut Andimaki mawakela ye soni. hän otti vastaan että mulle syötään ne päälle Andimaki souffrance nyonso hän wana. otti vastaan sen kärsimyksen Oyo nanga tozo vie jotta eternelle. meidän sinä saada iankaikin elämä Tika kombo ya Jésus Christ anna wana. Jeesuksen Kristuksen nimi Ebikisa mutu moko. palatakoon sinua Tika kombo ya Jésus Christ anna wana. Jeesuksen Kristuksen Ebisa guérison na mutu moko. anna sinun perheen Oyo azali place oyo. Halleluja Alléluia. Amen Tika kombo ya Jésus Christ. anna Jeesuksen Kristuksen Ebisa yo lobiko. Na kombo na Yesu Christ. Jeesuksen Kristuksen Alléluia. Amen Alléluia. Amen Na ye awa mä tulin tänne pona parole. sanan tähden Pona parole. sanan tähden Amen. Amen
Parole epesaka vie. Sana antaa elämä. Parole ebikisaka. Sana parantaa. Parole nde ezalaka fondation ya chrétien. Se sana on meidän pohja, rakennuspohja meidän kristittyille. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Amen. Tawa nanda kotanga Bible. Kun on lukemaan Raamattua Pona terre na biso. tästä teemasta, Na eko fona kata Bible na biso. mä näin Jacob. James. Jacob. Jaakobin kirja 4. Vamos para 8. 4 kansaasta. Est-ce que français votre côté? Onko meidän onko meidän ranskakielistä? Pour la terre na biso. Amen, amen. Amen. Bible ezali koloba na biso nini? Topusa na pembeni na ye. Yebi akopusa na pembeni na biso. Tozala petu. Tozala petu. Tozala kola na yebi te na lingala kotise monini. Alléluia. Motema na biso ezala pembe. Soki olingi kosambela malamu, longola makambo mabe na motema na yo. Ezala bakretien ebele. Ezala bandimi ebele. Oyo bandimeli Jésus-Christ bazali kosambela makambo na motema na bango wana. Makambo ya mabe. Makambo ya mabe. Okomona bapaster mosusu bazali kosala nzambe na kati na bango wana. Orgueil etondi na kati na bango. Basekretere mosusu bakoma ndumba bakomi kosalela mokili. Yango Bible ezali koloba topusana pembeni na ye. Ntango tokopusana pembeni na ye, motema na biso ezala pembe. Motema na biso ezala pembe. Soki motema eza pembe, okoma loboko na Nzambe. Soki motema eza pembe, okomona loboko na Nzambe. Nzambe akozala na yo. Nzambe akozala na yo. Longola basusi na motema. Longola baproblème ozala na wana. Pesa Yesu motema na yo. Pesa Yesu motema na yo. Pusa na pembe na Nzambe. Nzambe akopambola bino. Nzambe akopambola bino. Pesa na amen. Alléluia. Alléluia. Kakoma yebaka nzembo moko boba. Kombo na yo Yesu Goya. Yes. Tukeni nango, tukeni. Lauleta tämä laulu. Tukeni ensemble bana moto ensemble bana moto dans ce soir. Alléluia. Kuuntele. Est-ce que tu côté ma bisou vous allez? Voletteko nostaa seisomaan kaikki? Parce que déjà. Koska jo tässä on saada työ. Mä en tule olemaan kauan tässä teidän edessä. Halleluja. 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 Ah, ok. Halleluja. Lauletus sydämesi laulaa. Vaikka se tunne sana, mutta sun sydämesi laulaa kun ylistystä. Raamattu sanoo mitä? Kun sydän täyttyy. Kun sydän täyttyy asioista. Ja sen jälkeen. Ja silloin kun sun ja suun ja muistessa. Rakkaat Jeesuksessa. Kun sä laulat laulun. Juhu Jeesuksen nimeen. Se on sun kaikkien yläpuolella. Jeesuksen Kristin nimi. Se on kaiken yläpuolella. Jeesuksen Kristin nimi. Halleluja on kaiken yläpuolella.
Oh Yesu. C'est le moment, Seigneur. Nyt se aika. Se nimi on Jeesus Kristus. Halleluja. Hän on elävä. Hän on ylösnousemus. Kohta me jatketaan teidän kanssa. Alléluia. Halleluja. Jokainen niistä jo. Anna mä kerron sulle. Tozana Finland. Me ollaan Suomessa. Tozalakina president na biso ministon na Meillä oli Niinistö presidentin aikoina vähän aikaa sitten. Alléluia. Halleluja. Soki motuni yelelo. Jos te kysytte tänään häneltä. Aza president de société. Hän ei enää ole presidentti. Ezana motu mosusu. Hän nyt on joku muu. Azun gwendela. Joka otti hänen paikansa. Afandi place. Hän istuu siinä Niinistön paikalla. Alléluia. Halleluja. Ezana motu moko. Mutta on yksi henkilö. Te pinga na botama. Siitä sun on syntynyt. Azaka kaya. Halleluja. Hän on rauha. Hän on siellä vieläkin. Alléluia. Halleluja, muambi. Alléluia. Halleluja. Te pinga mananga abotama. Silloin kun mun äiti syntyi jo. Ye azali deja. Hän oli jo siellä. Papa nanga abotama. Minun isä syntyi. Ye azali. Hän oli jo siellä. Bashanza kayete. Hän ei voi vaihtaa. Baraplaza Hän kayete. ei ottaa poista muuttaa. Azali emo. Hän on yksinvaltias. Alekite plaza zali. Hänen paikansa on iäkaikkinen. Ndenge otelemi wana. Mutta seisot siinä noin. Telema ka ndenge wana. Seisot noin. Verse ya suka. Viimeinen kohta Verse ya raamatusta. suka. Halleluja. Luc chapitre 5. Lukas 5, 17 17. à 26. Na français bon botanga Jos meillä on ranskakielinen täällä näin ja sitten suomenkielinen voi telemi ka ndenge wana. valmistautua. Pysy siinä, missä sä oot, ei niin kauan enää. Lelo eza mokolo na yo. Tänään on sinun päiväsi. Lelo eza mokolo. Tänään on sinun päiväsi. Yebisa voisin na yo. Sano naapurille. Lelo eza mokolo. Tänään on minun päiväni. Yebisa voisin na yo. Sano naapurille. Lelo eza mokolo. Tänään on minun päiväni. Yebisa voisin na yo. Sano sinun naapurille. Lela pe mingi. Mä oon itkenyt jo kauan. Vina na omana kiambo za Minun elämäni oli vähän näin ja noin. Lelo Mutta tänään eza mokolo na on minun päiväni. nakutani na yembe. Minä tapaan Jeesuksen. Nakutani na Jesus Tänään Christ. tapaan Jeesuksen Kristuksen. Sano naapurille, että tänään on minun päivä. Sano naapurille, että tänään on minun päiväni. Jeesus Kristus. Hän on täällä. Jeesus Kristus. Hän on antaa mulle pelastuksen. Simba voisin na loboko na yo. Simba ye, simba voisin. Ota naapurin kädestä kiinni. Ota naapuria kädestä kiinni. Simba voisin na loboko. Simman kädestä kiinni. Tiens loboko likolo. Korota hänen kädes ylös. Tiens loboko likolo. Nosta kädes ylös. Yebisa voisin na Sano yo. naapurille, Lelo oyo. että tänään. Lelo oyo. Että tänään. Lelo Että oyo. tänään. Lelo. Että tänään. Nalobino bite. Ei sanonut huomenna. Nalobino bite. Ei sanonut huomenna. Nalobino. Mä sanoin tänään. Nalobino. Mä sanoin tänään. Sike sana muntu. Jos on yksi ihminen. Sike sana muntu. Jos on ihminen. Akomona loboko na nsa. Joka ei halua näin näin käden. Onko sinä? Onko se sinä? Onko se sinä? Halleluja! Botanga la biso tokende. Botanga tokende. Luketaan meidän raamattu kohta. Okay. Luc chapitre 5, Verset 5, verset 17. Dis à 26. chapitre 5, 17 à 26. Yes. Amen. Un jour, Jésus enseignait. Les pharisiens et les docteurs de loi étaient là assis.
venu de tous les villages de la Galilée, de la Judée et de Jérusalem, et la puissance du Seigneur s'est manifestée par des guérissons. Et voici les gens portant sur un lit un homme qui était paralytique, cherchait à les faire entrer et les placer sous ses états. Comme il ne savait pas d'introduire à cause de la foule, ils montèrent sur les toits et il est descendu par une ouverture avec son lit au milieu de l'assemblée devant Jésus. Voyant leur foi, Jésus dit, homme, tes péchés te sont pardonnés. Les scribes et les pharisiens se mirent à raisonner et à dire, qu'est-ce qui peut faire des blasphèmes? Qui peut pardonner les péchés si c'est Dieu seul? Jésus connaissait leurs pensées, puis la parole et leur dit, quelle pensée avez-vous dans vos cœurs? Et quel est le plus aisé de dire tes péchés qui sont pardonnés ou de dire lève-toi et marche? Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a sur la terre le pouvoir de pardonner les péchés, je te l'ordonne, dit-il au paralytique, lève-toi, prends ton lit et va dans ta maison. Et à l'instant, il se leva à leur présence, puis les lits sur lesquels il était couché et s'en alla dans sa maison, glorifiant Dieu. Tous étaient dans l'étonnement et glorifiaient Dieu, remplis de crainte, et nous avons vu aujourd'hui des choses étonnantes. Parole du Seigneur. Alléluia. Alléluia. Finons allez. Onko suomeksi? Vous avez 18 ans. Eräänä päivänä, kun Jeesus opetti häntä kuulemassa istui fariseuksia ja lainopettajia. Heitä oli tullut kaikista Galilean kylistä ja myös Juudeasta ja Jerusalemista. Herran voima vaikutti Jeesuksessa niin, että hän saattoi parantaa sairaita. Paikalle tuli miehiä, jotka kantoivat vuoteella halvakivuutta. He yrittivät tuoda hänet sisälle taloon, asettaakseen hänen Jeesuksen eteen. 18, sitten syy. Tuloksessa he eivät kuitenkaan saaneet kouluksi häntä sisään. Niin he kiipesivät katolle, irrottivat tiiliä ja laskivat sairaan vuoteineen kaikkien keskelle Jeesuksen eteen. Kun Jeesus näki heidän uskonsa, hän sanoi, ystäväni, sinun syntisi on anteeksi annettu. Halleluja. Kumbona yo toko tunazembwa. Kumbona. Jatketaan siinä laululla. Kumbona J'aime Seigneur Jésus. Mä rakastan Jeesusta. Ei oo toista nimeä, joka antaa pelastus ihmisen sisälle. Ei ole toista nimeä kuin Jeesus Recompensa esse amor, recompensa que a morir com Kuten me ollaan tänään täällä tässä. Jeesus Kristus. Hän saarnasi. Hän saarnasi ja opetti. Oli sinne kun sairaana. Hän on niin sairas, että pystyisi kävellä edes. Kuka voi häntä auttaa? Kuka antaa sille elämän? Jos se Jeesus Kristus. Halleluja. Kun Jeesus Kristus oli saarnaamassa, se oli paljon ihmisiä. Kuten mekin tänään ollaan täällä. Sieltä tuli ihmisiä eri paikoista. Tulet kuulemaan Jeesustakin. Mutta sä tulit tänne näin. Se tuli tänne näin. Kuulemaan Jumalan sanaa. Se tuli ihmistä tähden. Se tuli katsomaan meitä tai jotain muuta.
Sä tulit Jumalan tähden. Tangu basi mtu maladi wana. Kun he ottivat tämän sairaan ihmisen. Bapusta ila pembeni ya Yesu He Kristo. tulivat tänne lähelle Jeesusta. Tangu bakomi place wana. He tulivat sen lähelle. Bakuti bantu badalaki He ebele. katsoivat, se oli paljon ihmisiä. Place kokote ezalaki Ei te. ollut paikka liikkua sisälle. Place kokome ezalaki Ei ollut te. mitään päästä sisälle. Batu alobi te. Ihmiset sanoi, ei. Tokofanda boye Me voi te. istua näin tai Batu seisoo näin. bazali ebele Tässä on awa. paljon ihmisiä Soki meidessä. kabumeli place oyo. Jos me viivytään kauan, Ndeko na biso tämä meidän akokufa. ystävämme kuolee. Ndeko na biso Tämä akokufa. meidän kaveri kuolee. Tokosala ndenge Mitä me nini? pitäisi tehdä? Tokosala ndenge Mitä me nini? tehdään? Ndeko na biso kali Meidän maladi. ystävä on sairaana. Azali kotambola Hän ei te. pysty kävelemään. Azana problem. Hänellä on ongelma. Azali kokalisungi. Hän etsi pelastukseen. Tokela ba hopital. Hän meni sairaalaan. Ei tullut mitään vastauksia. Bazalaki na mbongo. Heillä oli ehkä rahaa. Mbongo esilaki. Ja raha loppui. Bakomaki faible. Heillä ei ollut mitään enää. Bakomaki faible. Heillä ei ollut mitään. He olivat tyhjiä. Bakomaki faible. Alléluia. Halleluja. Barabi soki tovandi Sanot, awa. jos me istutaan tässä paikalla, me tekemättä mitään. Ndeko na biso akokufa. Meidän ystävä kuolee. Tosala nini? Mitä me pitää tehdä? Tosala ndenge Mitä me nini? pitää tehdä? Barabi te. Sanot, ei. Tosala décision mosusu. Nyt tää on toinen valinta ja päätös. Tozwa nzela Ja mosusu. pitää toinen tie. Po tokutana na Jésus Me Christ. pitää nähdä Jeesus, kun me pitää tavata hänet. Problème na biso. Meidän ongelma, Eza pona Pierre te. se ei ole Pietarissa. Problème na biso. Meidän ongelmamme, Eza pona pasteur ei te. ole pastori täällä. Soki na yebi pasteur problème na Jos nga. hakema pastorin ongelma, Akoki kosunanga c'est vrai. hän voi auttaa jo toki. Mais problème wana. Mutta se ongelma, Ekozala kaka. se jää vaan kokemus sydämeen. Alléluia. Halleluja. Akoki kozala problème. Se voi olla ongelma. Okoki kozala quelque chose na motema na Se voi yo. jotain sydämestäsi. Osi o expliquer bantu Se on ebele. kertottu monelle ihmiselle. Solution mona Mutta se ei kase. ole mitään vastausta. Solution mona Se ei ole kase. mitään vastausta. Bantu asunaka yo. Ne, jotka auttaa sua, Bantu baedaka yo. jotka auttavat sinua. Le problème wana. Mutta se ongelma, Eyaka kaka. se vaan tulee uudestaan ja uudestaan. Balobi te. Se sanoo, että ei, Balobi te. ei tämä ongelma. Il faut aller lelo. Tänään tämä ongelma. Tokutana na Jésus Christ. Viedään Jeesuksen Kristuksen eteen. Mama nanga. Äitini, Frère. veljeni, Papa. isäni, Serviteur ensemble. Jumalan palvelija. Décision na biso. Tämä meidän päätös tänä iltana. Décision na biso. Meidän päätös tänä iltana. Ne ekosala ete. Se on se, joka Lola efongwa. tekee sen taivaan saukia. La décision kozala Se pepana. päätös tein tänä iltana. Ne ekosala Se on se, ete. mikä tekee. Zambe azo. Että Jumala ottaa sinun asiasi. Ate angona mesa. Ja hän tuo se pöydälle. Atika problème watu mosusu. Se muuttaa se ongelma. Azo problème na Meidän yo. ongelmat on tuossa pois. Mutta hän ottaa sinun asiasi pöydälle ja antaa sinulle vastauksen. Bible ezali komanira. Raamattu sanoo meille, Kama Jésus Christ. kun Jeesus Kristus, Akakati koteya. kun hän on tuossa saarnaamaan, Batu wana bazimu tamalaki. ihmiset, jotka ovat tämän sairaan Bamatina ihmisen, elikolo. he menivät ylös. Bamatina He elikolo. menivät ylös katolle. Bakange basinga. He laittoivat hänen niin kuin Batie basinga betuna ye. sitävät langat. Bapasoli He likolo. avasivat katon, tekivät Papa reijän. soli likolo. Tekivät reijän siihen katoon. Halleluja. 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 Décision na Se yo. sinun päätöksesi. Décision na Sinun yo. päätös. Ozala mwana. Onko on sitten lapsi? Ozala papa. Onko sitten isä? Ozala mama. Onko sitten äiti? Décision na Sinun yo. päätöksesi. Ekopasola Se on lo. se, joka avaa sitä taivaan ja se avaa taivaan. Yotala ebisa Anna mä yo. kerron sulle. Soki lole fongwa. Jos taivaan saukia, jos taivaan on taivaan saukia, Komona Jésus sä Christ. näet Jeesuksen Kristuksen. Ekokuta. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Pesana amen. Pesa, anna mulle aamen. Alléluia. Amen. Parce que makambo oyo Tämä asia. eza makambo ya molimo. Tämä on hengellinen asia. Alléluia. Amen. Halleluja, muombi. Alléluia. Halleluja. Yes. Halleluja. Alléluia. Amen. Il est fidèle. Jumala on uskollinen. Tangu Jésus Christ amoni bango. Kun Jeesus Kristus näki heidät, Tangu Jésus Christ amoni ndenge kun bakitisi Jeesus näki, zamana. he eivät tuo tämän sairaan alas, Oyo abandaki kotambola te. tämä ei pysty kävelemään. Oyo azalaki faible. Tämä oli niin kuin vaivan oma. Tangu Jésus Christ Jeesus näki tämän. amoni bango. Hän näki heidät. Ataki eza na Hän motema na katsoi bango. heidän sisimpään. Hän sanoi, ei. Bazala kondi. Heillä on usko. Heillä on usko. Nakata bantu ebele Ja boye. tässä kun mekin ollaan tänään tässä, Batiki bantu nyonso. he jättävät kaikki muun. Basui riske. He ottivat riskiä. Yakomata likolo. Nousta katolle. Po bapusala Jotta kibena. he voivat tulla Jumalan eteen. Gansambe na kovana Minä kibete. Jumala istu hiljaa. Gansambe na kovana Minä Jumala kibete. istu hiljaa. Gansambe. Minä Jumala. Ikala la Minun kisa pitää ite. näyttäytyä. Minä olen Jumala. Joka kaikki perässä. Amen. Amen.
Ja siitä mä ilahduin. Että Jeesus Kristus. Hän jätti kaiken mun tai teki. Mitä olet tekemässä silloin? Hän jätti kaiken. Hän otti tämän ihmisen ongelman. Jos tuli suoraan eteensä. Hän otti Jumalan eteen. Amen. On paljon ihmisiä. He tulevat Jeesuksen eteen. He tulevat jotta he kuulisivat. Ne mitä hän tekee, ne ihmeteot. Kuten fariseukset. Kuten mekin täällä ollaan. On joitakin ihmisiä, jotka tulivat tänne, jotta he voisivat katsoa ja nähdä. Olitko tämä ilta vai ei? On muita toisia ihmisiä, jotka tuli jotta, koska siellä ei ole mitään tekemistä. Mennään vaan muodollisuuksi. On muita ihmisiä, joilla on ongelmia. He on sairauksia. He ovat heikkoja. He etsivät pelastuksen. He sanovat minun pelastukseni. On Jeesus Kristus. Halleluja. Raamattu sanoo meille. Raamattu sanoo meille. Me olivat lähellä Jumalaa. Jeesus sanoo heille näin. Sinä saira silminen. Sinä saira silminen. Tänään sä tulet tietämään. Tänään sä tulet tietämään, että minä olen Jumala. Minä olen Jumala. Äitini. Isäni. Nuori. Aina kun mä kerron sulle. Sulla on armo. Sulla on armo. Kulkea Jeesuksen Kristuksen. Sait armo. Kulkea Jeesuksen Kristuksen. Sait armo. Kulkea ihmisiä. Tämän miehen, joka otti meidän kuoleman. Ei ottanut kenenkään. Hän ei vastannut kenetkään mitään. Hän ei ottanut kenenkään naista. Alléluia. Tambola kana fier. Kävele ylpeänä. Parce qu'on y est Jésus Christ. Koska tulet Jeesuksen Kristuksen. Anna muiden haukkua sinua. Aha. Minä kuulen jotain muuta. Täällä Suomessa. Jos me tiedetään tunnetaan Jeesus Kristus tässä maassa, asioita tapahtuu. Muutoksia tulee. Miksi tämä maa? Jumalan asiat on vähän niin kuin kylmää. Mitä varten? Koska monet ihmiset, he seuraavat omia haluja ja himoja. He etsivät rahaa. He etsivät menestystä. Ja siinä on se ongelma, että he haluavat seurata Jeesusta. Ja heillä ei janoa seurata Jeesusta. Kun Jeesus kertoi heille, fariseut seisoivat, katsoivat. Ei. Tämä asia. Kuka sä olet? Kuka sä olet? Jotta sä vapauttaa tämän ihmisen. Jotta sä vapauttaa tämän sairaan oman. Kuka sinä olet voit parantaa tämän sairaan? Jeesus katsoi näin. Hän katsoi heitä. Tänä iltana. Sinun läsnäolosi. Ne kaikki noidat sun perheissäsi. Kaikki jotka laittavat nyt kuoppaa sinun eteesi. Jotta sä menisit kuoppaan. Jotta sä kuolisit. Ne kaikki viholliset. Olko kuka tahansa. Alleluja. Ja sanoit, että täällä Euroopassa ei ole mitään noituksia. On olemassa. Noitus on olemassa. Noitus on olemassa. Ja mustien olemassa. On myös valkoista. On olemassa noituutta. Jos me ei tuota Jumalaa, ne syövät meidät. Noitus on olemassa. Kun Jeesus katsoi heitä, hän näki suoraan heidän ajatuksensa. Hän sanoi fariseukselle, hän sanoi heille, mitä te ajattelette? Miksi te ajattelette? Mitä te ajattelette? Te voitte istua.
Mä haluan opettaa tähän. Enkä sitä vapaa. Istukaa, olkaa hyvä. Halleluja. Amen. Hän sanoi heille. Hän sanoi heille. Mitä teette? Sitten on mietitte. Mitä te mietitte? Minä sydämessäni. Mitä te mietitte? Tänä päivänä. Te tuutte tuntemaan. Tänä iltana. Te tuutte tietämään, että minä Jumala. Minä Jeesus Kristus. Sinulla on voimaa. Sinulla on voimaa. Anna se voimaa. Joka sinun elämääsi. Anna Jumala voimaa. Sinun elämääsi. Jeesus Kristus. Sano tälle sairaalle. Sano tälle sairaalle. Hän sanoi hänelle. Sinä sairas ihminen. Mä sanon sinulle. Kuuntele sinua sairas ihminen. Kuuntele minua. Kuuntele minua. Mä tuun sanon sinulle. Mä sanon sinulle. Ihmiset on sanonut sinulle. Ihmiset on sanonut sinulle. Anna heille sanoa, puhua. He ovat saaneet puhua. Kuule sen, mitä Jumala sanoo. Kuule, mitä Jumala sanoo sinulle. Sinun elämäsi. Jeesus Kristus sanoo. Sinä sairas ihminen. Nouse. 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 Sinä olet sairas täällä. Sinun ongelmasi on täällä. Asetemme eteenpäin. Mä sanon sinulle. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Nouse. Otetaan lukea näitä selkeästi. Minä sanon. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Nouse ylös. Halleluja. Minä sanon näin. Sinä joka lääkärit ovat sanoneet. Ovat kyllä kirjoittaneet. He ovat kirjoittaneet koko ajan niinku saatokirjeitä. Amen. Sä oot mennyt joka päivä sairaaloihin. Ei tule mitään parannuksia. Sulla on samassa sairaus vieläkin sisällä. Haluan kertoa sinulle. Sä joka on täällä näin on sairaus. Nousi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Sinä ihminen. Joka nyt maailmassa on. Sä olit himoisesti kiinni. Sä olit alkoholista kiinni. Tämä maailman alkoholi. Minä sanon sinulle. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Sinä teet huorin tekoja. Sä olet jättää sen. Se ei se jättänyt sinua. Tänä iltana. Nouse. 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 Halleluja. Sinä jolla on joku pidempiaikainen sairaus sun sydämessäsi. Sulla on sairaus ollut pitkä elämässäsi. Sulla on ongelmia. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Jumala on kaikkivoimainen. Hän joka on kaikkien yläpuolella. Kun me huudetaan Jeesuksen Kristuksen nimeen, ne jotka ovat kävelemään, kun sä huudat Jeesusta kaikki sen noituudessa, kaikki nämä vapaamuudarit, kun he kuulevat sen Jeesuksen Kristuksen nimen, he pelästyvät, he rupeavat tärisemään, tänä iltana, Helsinki, mä haluan kertoa sulle rakastus, Jeesuksen Kristuksen, nostako sen ylös, Jeesuksen Kristuksen, nostako sen ylös, vapautako sinut, se joka vapautti Lasaruksen, joka oli kuolleen oma, hän oli kuollut ja haisee jo, mutta kun Jeesus Kristus tuli hänen luokseen, hän tuli hänen luokseen, mitä tapahtui? Mitä tapahtui? Vaan yhden sanan tähden. Vaan sanan tähden. Sanan tähden, yhden sanan tähden. Yhden sanan tähden. Kuollut ihminen nousi kuolesta. Nousi kuolesta. Sinä olet tänään täällä. Mulla ei paljon sanottavaa sinulle. Mulla on
olisi kyllä paljon sanottavaa. Nasilisi awa. Mutta tähän mä olin jättää tähän. Nasilisi awa. Tähän mä olin lopettaa tähän. Nasilisi awa. Tähän mä olin lopettaa tähän. Nasilisi awa. Halleluja. Mä haluaisin rukoilla teidän puolesta. Voidaan nostaa ylös, pyydän anteeksi teiltä. Nostaa ylös, pyydän anteeksi teiltä. Halleluja. Sanotaan, että kun laulaja huutavat jonkun nimen, sä näet, että hänen ystävät ja läheiset nousevat ylös, he ottavat rahaa ja tuovat hänelle, koska he haluavat ylistää ja kunnioittaa hänen peliä ja ystävää, joka laulaa. Mutta tänä iltana me ylistettiin tämän meidän Jumalamme. Tänä iltana me ylistettiin ja korotettiin meidän Jumalamme Jeesusta Kristusta. Onko sulla usko, että kuten me ylistettiin ja korotettiin hänen nimeä, sinun ongelmasi sen palaa sen kanssa? Haluatko palata saman vaivan kanssa? En usko. Amen. Amen. Metika nzambe na biso oyo tobengaka ye na monoko na biso ya chiluba. Anna meidän Jumala meidän kutsuttaa meidän chiluba kielellä. Nasepeleka na mo oyo. Mä tykkään tästä lauseesta. Chikukusanga bile. Joo. Omo toa 5 sarabat. Hän joka tuo kaikki yhteyteen. Kamana mampata. Oya silisika ba problème. Hän joka viimeisteli kaikki huolet. Kajomona nsundu. Oya longolaka ba maladie incurable. Hän ottaa pois ne kaikki sairaudet. Ona pesaka bantu oyo bazali koluka bana. Se joka antaa lapsia. Oyo abikisaka bantu bamonaka te. Hän joka parantaa ne sokea. Metika nzambe wana. Anna tämä Jumalamme. Ona pesi biso manda. Hän joka antaa meille pallan. Ya kotelema liboso na bino. Nostaa tuo tähän eteen. Mutu nyonso ayaki awa. Joka tuli tänne näin. Ozala maprobleme ya ndenge na ndenge. Minkälaisia vaivoja tahansa. Ozala komeki limite. Halleluja, onko mitään niinku limitia tahansa. Metika nzambe alona. Taivaan ja maan luoja Jumalamme. Ola bista abikisaki Lazare. Joka palasi ja vapaute Lasaruksen. Akonsole motema mutu moko ya kopalelo. Tänä iltana. Tika nzambe wana. Apesa mutu moko makasi. Oyaki na susi. Oyaki okali kolela. Mena pokwa lelo. Nzambe na biso apambola bino. Na pokwa lelo. Nzambe alona. Apambola bino. Bisika bozali wana. Nzambe bokosonga bandako na bino. Bosonga na esengo. Bosonga nzambe na biso. Apambola bino. Osana olingi sambela pona yo. Jos olemme rukoilla sinun puolestasi. Yes. Sochi olingi. Jos sä haluat. Yaka. Tule tänne eteen. Yaka. Tule tänne eteen. Yaka. Sulla on problemi yaka. Jos sulla on ongelma, tule tänne. Merci. Oya. Ja. Papa Peter, se voiko... Yes, papa. Va serviteur, tu vas pousser va serviteur. Va servir. Tu vas pousser. Papa Miguel. Samba azale. Zambe azale. Jumala on täällä. Mosho emasi. Halleluja. Il est fidèle. Hän on uskollinen. Il est fidèle. Hän on uskollinen. Azala kabisa. Dans le profond Papa, elle t'a santé, tu Halleluja. Yes. tu devant encore
Halleluja. Jos mä kysyn teiltä. Jos mä kysyn teiltä. Uskotteko? Jos mä kysyn teiltä. Uskotteko? Että teidän ongelmanne. Että se loppuu tänään. Aamen kovasti. Aamen. Aamen. Olkaa uskossa. Olkaa uskossa. Mä en tiedä teidän ongelmia. Mutta meidän Jumalamme tietää sen ongelman. Jumala näki sydämen. Hän näki pariksen sydämen. Hän sanoi heille. Mitä te mietitte tuosta? Me tässä. Me nähdään teidän läsnäolonne. Mutta teidän sydämenne. Jumala itse näkee sen. Uskotakaa iltana. Uskotakaa iltana. Teidän ongelmanne. Jeesus Kristus. Hän on kaikilla puolella. Joka uskoo. Sano aamen. Sano aamen. Sano aamen.
Est-ce que, donc tu peux faire ma boca ma classe?